asiaa kuullaan torstaina naisenergisessä talkshowssa nimeltä Amazonia. Juontajina toimivat Jatska ja Unna. Amazonia on tämmöinen myöhäisillan talkshow. Me tullaan ruutuun joka torstaina tuttuun talkshow-aikaan. Ja tällä kertaa kehissäkin on sitten kaksi lyyliä kahdimiehisiä. No minkälaisia asioita te sitten puututte? Oletteko te aina ajan hermolla? Onko se ajankohtainen juttu vai onko ne enemmänkin asioita, jotka teitä itseänne kiinnostaa? Jaa, toi onkin hyvä kysymys. Tietysti täytyy olla sellaisia aiheita, jotka kiinnostaa myöskin meitä, mutta myöskin tietysti katsojillehan tässä ohjelmaa tehdään. Eli tämä on kuitenkin tarkoitettu kaupunkilaisille tämä ohjelma ja me tullaan käsittelemään aika paljon tämmöisiä extreme sports -lajeja muun muassa ja katsellaan mitä kesällä tapahtuu Helsingissä ja muissa kaupungeissa. Ja saattaa olla nimekkäitäkin vieraita mukana, mutta tosin varmaan vähän erilaisissa elementeissä kuin mihin kansa on sitten tottunut. Eli jos politiikka ja talous on tämmöisiä hardcore-juttuja, niin me keskitytään varmaankin siihen soft-aineistoon, eli puhutaan vaikka lapsettomuudesta ja unettomuudesta, ja sitten meillä on gigolo-tutkijoita ja pistetään lärvi uusiksi plastikkakirurgin kanssa ja tällaista. Horoskooppeja, kaikkea semmoista, mistä nyt ihmiset nykypäivänä on kiinnostuneet. Katsotaan sitten, jos kesällä tulee jotain hauskoja aiheita, mitkä voidaan blokata sitten, ja ulkomaisia vieraita toivon mukaan. Musiikkiahan meillä varmaan ei nyt ainakaan näillä näkymillä tule mitenkään elävänä olemaan, mutta vieraita kyllä mahdollisesti. Silloin toisinaan kyllä, kun on tarpeeksi riittävän suuri nimi meille. No, te olette kuitenkin, tai Amazonia on suora lähetys, eikö vaan? Eli sen takia nyt ei hirveän tarkkaan varmaan voi kertoa vielä, että mitä. Joo, mä elän ajassa ja paikassa ja me todennäköisesti ottaa vielä samana päivänä tai siinä illansuussa käydään tsekkaamassa kaupungilla ja Bilinissä, mitä tapahtuu. Ja otetaan parhaat palat mukaan siitä.